Ja tervetuloa takaisin seuraamaan Final Fantasy 3 sokkona. Ja me on soppasin 10 fuck. Ja meikälän on eksyksissä. Mulla ei ole mitään havaintoa minne mun pitää mennä. Ja tässä tulee olemaan homman nimi siis se, että nimi on Exoxissa ja en tiedä minne me menee. Tää varmaan on vaan sitä, että ne vaan pyöri siellä täällä ja tappelen random örkkeen vasta. Vittu. Tuli niin paha maku suuhun taas. Hyi hitto. Hän siellä ei ollutkaan mitään, vai onko? Ei. Selvä. Katso ketchup, mitä? Ei tunnu Oliverin tarvitse ääs vittu mitä. Oh my god! Kato nyt jopa sekeetä. Ups. Vielä saatan ehkä liioitella noiden tallentamisten kanssa, mut minä tykkään pelata varman päälle. Yleensä varsinkin tällaiset, mistä minulla ei ole niinku mitään kärryväs. Kun ehkä kertaa ylipäätään niin pelaa jotain tällaista. Tai siis ne ohjelmien Final Fantasy 8 esimerkiksi ennen pelannut ja 7 ja vähän ysiä, mut nää mitkä on sinne esillä, niin en oo koskaan puuttunutkaan. Ainakaan minun muistaakseni. Tai Nesin. Jos Nesin... Eiks 8 pitti sen introilta Final Fantasy? Siis millä helvetillä minun pitää päästä tonne, kun siis siellä on vaan pelkkää vuoria edessä. Perkele, kun minä osaa puhua sit nyt en yhtään. Tää oli ihme lintu jutultakin, oli niinku Tomi. Oi voi. En mene tonnekaan. Siis... Mitä helvettiä? Jengi varmaan silleen, että siellä olit menossa oikeaan suuntaan kaiken aikaa. Mut sit siihen menit hölmönä käyty ympäri. Tuu me oikeas koskee, me rupee käyttää tätä fucking walkthroughta tässä hommassa. No, me ei kun halaa niinku tavallaan tätä seinää niin sanotusti, niin... Ei, siis ei täällä oo... Muuta kuin näitä vitun hirviöitä. Siis minulla alkaa mennä ymmärrys niinku yli nyt tähän touhuun. No tehdään sit video, missä me vaan hakkaa örkkeä. Mä oon sekin yks vaihtoehto. Hei, tähän tää. Make yourselves at home here.
Se kuulostaa melkein siis Stone Tower Temple -tunnuksen, mikä on siinä Majora's Maskissa. No sekin oli ihan turha reissu. Ja me taas tallennan, mikä vittu miltä vaivaa. Viimeksi tallensin 3 minuuttia sitten. Siis... Mie en oikees nyt niinku... En mie vaan oikeesti tiedä, minne vittu me kuuluis mennä. Tää on vasta 6 minuuttia, mie nyt en oo oikeestaan vaan pätkäs. Tää on vaan, minun pitää nyt vissiin vaan seilalla kun päätön kana ja toivoa, että meidät löyvän sen oikeen suunnan. Sitten kuitenkin kun me meinaan löytää sen oikeen reitin, niin sitten! Niin tuo on mennyt varmaan niin pitkä, että ei oo niinku... Että niin se sit menee ihan älyttömäksi. Haluaisin yrittää tehdä joskus taas uudenlaista introa minun videoille. Jonkun näköinen semmonen hieno juttu. Mulla on ollut pari juttua mielessä, mutta niin... Minä on vaan niinku näköjään saanut aikaisemmin niin tehtyä asian eteen mitään. Niin, voisit antaa komennonkin. En ne tee mitään, sit anna komentoon. Niin... Vitu idiootti. What? Single attack, single counter attack. Halves an enemy's HP. Four stroke attack. Mut siis niinku miten... Miten on niinku, siis mitä sä nyt teet? Lopeta to pellen. Perkele. Siis tää tuntuu niin omituiset tää systeemi. Mitä sitä... Ja muuten tajusin vasta, nyt vasta. En mennes muista monessa osaa tää, mutta tää on tyyli joku osa 19 ehkä. Tajusin yhden jutun. Mä voisin vittu niin leikillä ja skipata nää vitun tappelukohtaukset. Ah, niin tää oli tää. Tähän me on niinku missä vois tehny mitään sellaista. Sitten herää kysymys, että miksi? Ja vastaus on, minulla ei oo mitään havaittu. Minulla ei oo vaan ilmeisesti käynyt mielessä. Näinkin fiksu mie on näköjään taas vaihteeksi. No, kuten on aina ennenkin sanonut, miuhun voi aina luottaa tässä idioottina olemisessa. Siellä on se... Fuck! Kylläpäs tuo nyt niinku tykkää tehdä noita pöllimistemppuja. No taas! Ja sama jätkä! Wow, 2 kertaa peräikkäin! Ja kun mä käytän nyt vaikka välillä huvikseen, niin yks tommonen niinku... Ei kuluta kaikkia MP:tä nyt tuot saman tien. No niinpä tietysti. Miten mie en yllättynyt? Ja taas! Löyt rupeet tekee tiuhan tahtia tuota.
Ja nyt mun pitäis keksiä taas niinku... Taas. Siis niinku... Edellä. Siis minne me muka voi mennä? Mehän me... Siis, mun pitää mennä ihan... Siis... Jos me oikein luin sit... 4. kerta peräkkäin. Jos me oikein luin niinku kerkisin nähä sen, kun me vähän hypin niitä tekstien yli. Niin me olis pitänyt mennä länteen. Mut... Mielessänihän me menen tässä nyt kaiken aikaa vittu itää. Mä onks mulla nyt taas kompassi mun päässä nyt taas ihan sekaisin? Mitä? Siis... Mitä tos tapahtuu? Oliko se joku glitsi? Siis heitti mun takaisin tappelu alkuun. Siis näyttikö se vaan siltä vai... Taisi mä tulos hullus. Siis... Oh, jaa... Mitä helvetti? Mitä? Se siitä 100% varmuuden pöllimisestä. Kusetusta. Kylläpäs nokka muuta. Eiks mulla ollu se tälle? Reset success rate. Se niinku nostaa sitä ne on. Mut eihän se niinku ollu 100%. Niin se menikin. Hei, siellä on tappelun menoa. Siellä nyt kattelee ympärilles. Kuuntelin. Tää toimen koirasti, niin... Äänteli unissa. Näkee unia. Näkee aika kova meno päälle. Ilmeessä päätelle. Siis mulla ei oo oikeesti mitään kärryä nyt enää mistä. Saisinko ne nyt pöllittää? En. Siis, mie nyt en enää... Siis, mie en edes muista tätäkään enää. Mie muista kyllä, että mä niinku pyörittiin... Siis mie pyörin silloin tuolla ja niinku tuli tuo... Oli tyyli vaan 2 hassua hahmoa silloin. Eiku voiko... 2, 3 tai 4, ihan sama monta niitä oli. Mut kuitenkin siis niinku pointti on se, että mulla ei oo siis niinku mitään muistikuvaa niinku... Enää tosta paikasta kai. Niin tossa oli... Mammutteja. Oi vitsi, anteeks. Mistä nää nyt tulee? Taitaa olla jotain heinän uhaa tai jotain allergia taas vissiin taas potkii. Goddammit. En päässyt tekee tolles, kun yrittää pölliä tolle Oliverille.
No, mikä nyt niin kuopsuttaa? No, ei pysty pöllimään sit millään. Nyt alkaa olla fuck! Pilviä ja kaikki. Okei, okay, joo, selvä. En tiennytkään, että osaa lentää. Ilmassa se äsken kykötteli sun muutama. Ei anneta sen häiritä. Ei, on sen niinku taas niisittävä. Tää vara tuntuu riittävän tuo. Voitko nyt me... Fuck. Joo. Vittit. Siis tässä niinku alkaa... Alkaa mennä vähän yksitoikkoiseks nyt tää homma. No. Yritähän nyt niinku... Mitäs nää on? Käytetään nyt näitä tonikkeja, kun niitä tuntuu niinku tuon pöllimisen yhteydessä niinku tulevan niin paljon. Joten miksi? Hei, talennuspiste. Ikävä tuottaa pettymys, mä vielä nyt päätän tän tähän, koska niin... Tää nyt alkaa mennä vähän niinku... Laimeeks nyt tää touhu, tai se tota, kun niin mulla ei mitään havaintoa, että pitääkö mulle edes mennä tänne päässä muuta. Minusta tuntuu, että mun pitäis niinku sen verran lukasta, että niinku tietää, että minne päin pitää mennä. Joten niin palataan sitten taas ensi kerralla tän pariin. Kiitoksia ja morjens!